Oikein paljon tervetuloa pitkästä aikaa taas Sopivasti sattumia podcastin äärelle. Tässä puhuu Esa Rimpiläinen ja tuossa vieressä istuu tietenkin Pekka Krug, armoitettu Motto Pekka. Ja mikä parasta, me ollaan saatu tänään vieras ja vieras on meillä aivan upea, ihastuttava Ullis, AIDS in Oyn perustaja Ulla-Maija Soininen. Tervetuloa Ullis. Kiitos, kiitos. Mitä kuuluu? Oikein hyvää tämmöisenä keväisenä aurinkoisena päivänä. Mukavaa. Mitäs Pekalle kuuluu? No mikäs oikein hyvää kuuluu, että pitää varmaan kuulijoille sanoa, että jos ihmettelee, että täältä kuuluu niiskutusta, niin ollaan Esan kanssa nykyään se niiskuneitä. Niin ollaan, pöly tuolla kadulla niin kuin kävi kummankin sieraimiin. Vanhan miehen vaivoja. Niin, en enää ontelut ei enää toimi. Hei, mennään aiheeseen. Me ollaan tänään keskustelemassa ikään kuin sparrausteemoista, mutta tässä samalla niin otetaan tämmöinen live-sparraus. Eli me kuunnellaan Ulliksen murheita, haasteita, toiveita ja sitten mietitään yhdessä, että voitaisiko me jollain tavalla sparrauksen keinoin auttaa sua eteenpäin asioissa. Me puhuttiin siitä, että tämä teema voisi olla jotakin sen tyyppistä, että visio on kunnossa, mutta miten siitä tehdään liiketoimintaa? Oliko se oikein? Jotain sinne päin. Okei, mitä sä näet niin kuin tällä hetkellä tässä nykyisessä maailman tilanteessa, että millä tavalla AIDSin asemoituu, ja samalla voit kertoa vähän siitä AIDSin filosofiasta. Niin, AIDSin perustettiin isoa visiota toteuttamaan. Eli meillä valtava väestö ikääntyy kaikissa, no ei nyt voi sanoa rajautua mitenkään länsimaihinkaan, mutta väestö ikääntyy huolestuttavaa vauhtia ja se mikä ehkä ennen on sitten aikaisempina historian kausina, niin luonto on korjannut sieltä aiemmin sitten tätä ikäluokkaa, niin eipä korjaa enää. Eli meillä niin sanotusti on tämmöinen surplus käsissä ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa. Ja jotain tarvitsisi tehdä, kun väestöstä alkaa olla hyvin pian 25%, jopa 65 plus ikäjoukkoa ja eletään pidempään, että parhaimmillaan 2-30 vuotta siitä eläköitymisen jälkeen. Ja tähän paikkaan, tähän eläköityvän väestön asioita hoitamaan me perustettiin tämä AIDSin. Ja tämä oikeastaan lähti siitä, että miten me pidetään tämä ikäluokka hyvinvoivana, miten me hyödynnetään se sinne kertynyt valtava osaaminen, taidot, elämän kokemus. Meillä ei ole ihmiskuntana varaa heittää hukkaan tätä kaikkea. Ja tämmöistä vaatimatonta asiaa nyt sitten ison asian ympärillä, että miten ikään kuin tämä valjastetaan ja aikaan saadaan hyvää. Tähän isoon kuvaan AIDSin perustettiin. Ja siellä on ajatuksena myöskin, tai nimenomaan ehkä se, että nämä ikääntyneet, jotka tällä hetkellä sitten jää yleensä kotioloihin ja eikä oikein mitään tekemistä, niin niille löydetään tekemistä ihan työn muodossa ja hyödynnetään tätä kapasiteettia sitten sellaisissa tehtävissä, mihin se sopii. Mitäs Pekka tuumit tämmöisestä visiosta? Joo, mä panin merkille, että Ullis sanoi, että iso visio, että se ei ollut pelkästään tavallaan että visiokunnossa, vaan on oikein isolla visiolla ollaan liikkeellä ja sitten kuitenkin niin kuin monissa hyvissäkin lähdöissä on aina sitten, että olisihan se tietysti mukava, että siitä tulisi liiketoimintaa ja näin ja
näin kokeneena sparraajana, niin pikkusen täytyy tietysti tehdä jo etukäteistöitä ja huomasin vaan, että mummollas oli tämmöinen sanonta, että aina on töitä tehty ja tehdään. Niin siinä on niin kuin hyvä lähtökohta, että ei ainakaan tarvitse pelätä, etteikö Ulliksen suvussa löytyisi niin kuin työn historiaa. Ja sehän tarkoittaa sitten, että miten siitä tehdään liiketoimintaa, että kyllä se töitä pitäisi tehdä ja mä allekirjoitan, esimerkiksi minäkin olen kääntynyt tämän ohjelman aikana jo 5 minuuttia, niin, ja kuulun tähän sun kohderyhmäsi, niin minua tietysti lämmitti nämä kauniit sanat, että sä haluat hyvää meille ja tärkeitä asioita ja vähän tämmöisen niin kuin YK-tyyppinen julistus, niin varmaan se iso asia on just se, että kun sä oot näin tärkeällä asialla, josta kaikki peukuttaa melkein, niin kuin, että oikein hyvä ja ihanaa, nyt viimeinkin joku on huolissaan mummoista ja papoista ja niistä tulee tarjoushaukkoja ja podivanhuksia ja mitä niistä tuleekaan, niin se, mikä sun mielestä siinä on sitten se tavallaan, että ei ole vielä ehkä tapahtunut sitä, että se olisi aivan mieletöntä liiketoimintaa. Esa kertoi, että naapurissa joku jo puskee 500 miljoonalla, oliko kruunuja vai euroja liiketoimintaa tästä, niin miksi ei ehkä vielä ihan niissä luvuissa? Jaa, mistä tätä lankakirjaa lähtisi kerimään? Itsehän olen tämmöinen korporaatiobroileri taustaltani ja sitten niinku soitellen lähdettiin sotaan. Nyt jälkikäteen ajatellen, niin siljoona asiaa olisi voinut tehdä eri tavalla ja olisi monet asiat olisivat sitä niin kuin edesauttaneet, nopeuttaneet. Siihen liittyy. Mutta toisaalta sitten, jos mä katson taaksepäin, niin maailma oli aika erinäköinen tuossa vielä 5 vuotta taaksepäin. Et väittäisin, että aika ei ollut ainakaan Suomessa, ei ollut vielä oikea. Joo. Et Ruotsissa tämä on viety pidemmälle. Hauska tässä on, että juurikin eilen palaveerasimme Veteranspoolinin kanssa ja keskustelimme sitten tästä Suomi-Ruotsi maaottelusta tämän asian tiimoiltakin. Hyvin mielenkiintoisia keskusteluja, mutta siellä on niin kuin saatu sitä asenneilmastoa ja sitten siellä on toisaalta ehkä tietynlaisia lakipykäliinkin leivottuja asioita, jotka sitä edesauttaa, että pysytään pidempään töissä. Että onko se nyt vähän niin kuin FIFO-meiningillä yrityksissä Ruotsissa toimitaan, että first in, first out. Ja tämä sitten tietenkin tukee pidempiä työuria siltä osin. Mutta väittäisin, että tänä päivänä aika on huomattavan paljon kypsempi Suomessa. Hyvä. Mitä toimenpiteitä itse näet, että on nyt tärkeää tehdä juuri nyt, niin kuin näinä päivinä, näinä viikkoina, näinä vuosina, jotta hommat menee eteenpäin? Takoa rautaa, kun se on kuuma. Mitä rautaa ruvetaan takomaan? Se, mikä on esimerkiksi nyt hyvin mielenkiintoista, että se tavallaan semmoinen positiivinen peukutus. Tällä asialla on helppo mennä esimerkiksi yrityksiin sisään ja siellä sanotaan, se avaa ovia, koska se on aika kova tyyppi, joka sanoo, että tämä on ihan niin kuin syvältä tämä juttu, että älkää tulko tänne. Että kyllä tällä niin kuin pääsee keskustelemaan ja sitten se, mikä siinä niin kuin tänä päivänä ehkä näkyy jo, että se alkaa kääntyä myöskin teoiksi. Eli yrityksissä alkaa olla semmoista valmiutta tarttua toimeen. Siellä ehkä nähdään. Sitä on nyt paljon esimerkiksi tämän 55 Rise and Shine myötä nostettiin tapetille, mikä on myöskin
tietenkin tukenut tätäkin, vaikka me väitetään, että vielä siitä eteenpäinkin me olemme täysin kurantteja. Me väitetään vielä niin kuin isompia juttuja, mutta siis se on myöskin niin kuin edesauttanut sitä, että miten ehkä yrityksissä myöskin suhtaudutaan. Peikan kanssa tuossa puhuttiin käytiin lounaalla, niin juteltiin just siitä, että on todella hyvä, että tähän ympärille on tullut vähän vastaavanlaisia hankkeita, erilaisia just 55 Rise ja muut, jotka tavallaan tukee tätä ajattelua. Että jos olisit tässä yksin, niin se olisi huomattavasti työläämpää. Nämä varmasti puskee koko tätä ajatusmaailmaa eteenpäin. Mitä sä tuumit siitä, että nyt kun tämmöisiä niin kuin ovia jo aukeaa, jotkuthan on tehnyt jo päätöksiäkin ja käyttävät teidän palveluita, niin ollaanko me nyt semmoisessa vaiheessa, jossa syntyy tämä skaalaamisen hetki? Eli että tietyt asiat pitäisi vaan monistaa ja niitä pitää vaan lähteä niin kuin voimakkaasti viemään ja markkinoimaan eteenpäin. Kyllä sanoisin, että juurikin tässä kivuliaassa tämmöisessä nivelvaiheessa juurikin ollaan. Okay. Eli löydetään niitä tietyllä tavalla toimialakohtaisia, hyvin kiinnostavia avauksia ja sitten tutkitaan, että no oliko tämä niin kuin ainokainen älähdys tässä viidakossa vai oliko tämä niin kuin merkki jostain muusta ja sitä kautta lähdetään sitten ratkomaan sitä sinne suuntaan, että silloinhan me puhutaan jo nimenomaan sitä skaalaamisesta. Kyllä. No miten sitten, anteeksi, mä otan yhden asian vielä tässä ja se on se, että mä oon tavallaan niin kuin päässäni huvittunut siitä, että jos tätä lähdetään tuotteistamaan, niin miltä se näyttää? Musta se on erittäin hauskan näköistä se tuotteistaminen niin kuin voisi olla, että mitä kaikkea se voi tarkoittaa niin onko teillä tuotteita? Totta kai me ollaan hiukan anarkistisesti lähestytään kaikkea, niin totta kai me tätä niin kuin leikitellään tällä asialla aika paljonkin, mutta ja ollaan jopa niin kuin visualisoitu erinäköisiä juttuja, mutta sanoisin, että me ollaan ehkä kuljettu se semmoinen polku, että tämmöinen mummo pappa juttu. Se on jo ohi. Niin se on ohi. Me nähdään se niin kuin ihminen ja se ihminen osaaminen, että me ikään kuin ollaan kehitytty jo, jolloin meillä ei myöskään sitten enää niin kuin tämmöinen tuotteistaminenkaan. Se ei iske tähän kohtaan. Me puhutaan niin kuin oikeista asioista ja oikeista ihmisistä siinä. Hieno vastaus. Ja tuohon vielä sen verran, että se spedeilyhän on aina jossain vaiheessa tulee. On se sitten tuote mikä tahansa, niin sitä heheilyä saattaa tulla. Nyt mä puhun kuitenkin tuotteistuksessa siitä, että mitkä on ne tehtävät, minkälaisia palveluja, minkälaisia konsepteja teidän organisaatiot, ne työllistetyt vähän iäkkäämmät ihmiset voi toteuttaa, niin voisiko se puoli olla tuotteistettavissa? Kyllä, nimenomaan se tulee olemaan ja meillä on jo semmoisia hirmu hyviä alkuja ja osaa vähän pidemmällä, osasta ei vielä voi sanoa tässä julkisesti yhtään mitään, mutta silloin se tarkoittaa, että ikään kuin osaaja X tässä roolissa, tässä muodossa lähdetään viemään eteenpäin ja skaalaamaan. Ja silloinhan me puhutaan jo siitä ja se maksaa X euroa. Joo, silloin ollaan todella oikein tuotteistettu. Joo, hyvä. Joo, mä kanssa liputan yhtenä asiana tuotteistamista ja ainakin kilpailijalla ilmeisesti on kilpailija, sai ainakin hyvin julkisuutta tällä toimistomummo ja toimistovaari jopa niin, että mäkin laitoin sinne ja mielenkiinnosta on kiva aina seurata, että miten ne niin kuin reagoi siihen asiaan. Ja se on todella tärkeää, että esimerkiksi siihen seurana asiaan, kun se tuli markkinoille, niin mä otin heti yhteyttä, että mä voisin olla yksi innokas. Niin se vastaus oli, että onko mitään mahdollista ajatella, että voisitko sä löytää itsellesi jonkun niin kuin semmoisen, joka olisi sitten se asiakas, niin sitten me voitaisiin sut ottaa. Niin mä koen se sillä tavalla, että
mä en tykännyt siitä oikein hirveästi siitä tavasta, kun ne halusi tehdä niin kuin hyvää, niin mä ajattelin, että siis mun täytyy ensin löytää se asiakas ja sitten päästä sinne niin kuin duuniin. Mutta sen verran vielä tuosta tuotteistamisesta, jätetään se vaikka tuohon hetkeksi niin kuin pöydälle, niin kun ajatellaan just tässä tätä sun isoa dilemmaa ja meillä on nyt Esa ja minä, niin otetaan tavoitteeksi, että me saataisiin joku ihan konkreettisia. Kyllä. 1, 2 oikein hyvä. Tämä oli musta tämä tuotteistaminen voi olla yksi semmoinen avain siinä, niin sitten on tietysti aina yrittäjä, niin kuin sinäkin olet, niin mä aina vertaan, meillä oli aikanaan puhuttiin usein, että miksei Suomessa on niin kuin huippuyrittäjiä ihan samalla tavalla kuin niin huippu-urheilijoita. Eli tavallaan niin kuin huippuyrittäjän pitäisi vähän ajatella samalla tavalla kuin huippu-urheilija, joka tavoittelee niin kuin olympiavoittoa. Että sullakin se tavallaan se, että tämä skaalautuisi ja sitten esimerkiksi kun tapaat meidät, niin se antaisi meille kummallekin millin ihan vaan siitä hyvät, kun sä sait itse 2 miljardia. Että no loppujen lopuksi sit on hyvin teidän neuvot ja annat meille se ihan käteen. Niin se on, meidän rikastuminen on ihan milleistä kiinni. just näin. Eikö ne ollut se Ferrari puheessa? Ferrari on jo sovittu. Niin tämä tavallaan niin tämä sun sekä henkinen että niin kuin fyysinen niin kuin kapasiteetti ja sitten semmoinen, mä on tämmöisen vähän niin kuin asenteen, mä korostan aina, että kannattaa niin kuin miettiä, millä asenteella on liikkeellä. Jokainenhan sitten, jos sanotaan, jokainen elelee tuossa, mitä elelee, hiihtelee ja kattelee tässä jotain aikansa kuluksi ja sitten kuolee, niin se on sama millä asenteella se on, mutta sulla on kuitenkin aika iso visio olemassa, niin nimenomaan tämmöinen niin kuin usko, mitä sun kannattaa koko ajan niin kuin pitää mielessä joka päivä ja joka tunti usko omaan tekemiseen, että se ei saa niin kuin horjua. Että sä kerrassaan niin kuin uskot siihen. Ja sitten, että sulla on niin kuin tahdonvoimaa, Elisabeth, oliko D vai P Lahti, niin sanoo just pehmeästä sisusta, että naisilla varsinkin niin pehmeä sisu on, niin kuin, se on omanlaistaan semmoista tahdonvoimaa. Ja sitten kun siihen lisää siihen asenteeseen niin kuin vielä lisää ehkä semmoista perisuomalaista, mitä tuolla mummolaskin oli toi teherähän, eli tämmöistä niin kuin sinnikkyyttä siihen mukaan. Jonkinlainen niin kuin toivon pilkahdus sieltä, joka muuttuu sinussa niin kuin tämmöiseksi, että sä näet asioista myönteisen puolen. Että jää niin kuin makaamaan ja vellomaan johonkin pieniin kompastumisiin, vaikka sulla niitä isojakin on varmaan ollut. Niin mä haluaisin tätä niin kuin sulle korostaa, että sun täytyy olla helvetin kova. Ja just tämmöinen vertaus, että se ei riitä, että sä oot niin kuin hikiän 6. paras ikäihmisten konseptitekijä. Eikä edes Euroopan. Niin. Mitä sä... No kyllä mä tykkään tuosta ajattelusta, että jos itsensä niin kuin kääntää semmoisen asentoon, että mä oon maailman paras tässä. Mä otan tästä niin paljon tietoa, mä hankin kaikkea osaamista niin paljon, että sitä ei ole kellään muulla. Ja sitten sen lisäksi mä toimin niin, että mä olen uskottava. Muhun voi luottaa. Kaikki, mitä mä kerron, mitä mä vien eteenpäin, ne on uskottavia ja niihin pystyy luottamaan. Ihmiset kuuntelee hämmästyneenä, että miten luotettava ihminen tässä on. Niin se niin kuin puskee eteenpäin. On hyvä välillä pysähtyä ihan todella niin kuin miettimään, että missä hetkessä mä oon. Ja mä oon viime aikoina viljellyt sitä Esa Saarisen upeata ajattelua, että ihmisellä on kyky päättää siitä, että hän voi ajatella laadukkaammin. Se voi itse päättää ajatella laadukkaammin kuin aikaisemmin. Niin ne vaatii vaan semmoisia pysähtämisen hetkiä, että nyt mä ajattelen, siis nyt mä teen tämän eri tavalla kuin aikaisemmin. En reagoi systeemi 1, eli heti kun tulee joku vastoinkäyminen, mä rupeaisin reagoimaan, vaan ihan tyynesti pysähdyn, mietin, että mitä mä nyt oikeasti tahdon, mikä tästä on totta, mikä ei ole totta ja mitä mä aion todella tehdä nyt, kun mä oon niin kuin tämmöisessä tilanteessa. Ihan rauhassa, mitään kiirettä ei ole tehdä päätöksiä, mutta kunhan ne tulee tehdyksi ja niin kuin huolellisesti. Ja sitten kun mennään siihen henkiseen kapasiteettiin, niin Paavo Nurmio on todennut hyvin, että mieli on kaikki. Lihakset ovat kuminpalasia. Kaikki mitä olen, on mieleni ansiota.
Eli just toi, että sä voit niin kuin ajatella laadukkaammin. Ja tämä ei tarkoita sitä, että kun ajattelisi jo nyt, mutta aina voi ajatella vielä laadukkaammin. Huippu-urheilija koko ajan se hioo joku Vilma Murto ja näin, niin sille on kova juttu, jos se menee sentinkin korkeammalta. Niin, tai niin kuin puoli sentin. Se voi tehdä tämmöisiä pieniä tavoitteita. Ja toi on hyvä esimerkki siitä, että miten pienestä asiasta voi olla vaikka maailmanmestaruus kiinni. Kyllä. Sentistä. Se tuntuu tässä niin kuin todella vaatimattomalta, mutta se on sitten totta. Ja tässä on taas niin kuin mun mielestä, sun kannattaa muistaa just se mummos toinen, oliko se mummos motto tämä, että asioilla on tapana järjestyä useimmiten parhain päin. Sehän on myönteistä ajattelua niin kuin parhaimmillaan. Että kyllä ne asiat aina järjestyy. Se on nähty toteen niin monta kertaa, että jopa parempi puoliskonikin on alkanut uskoa tähän. Se on tärkeää, koska sitten, niin kuin, jotta se parisuhdekin pysyy hyvänä, niin asioiden pitää sujua. Ja sitten varsinkin sitä ymmärrystä pitää olla siitä, että kyllä tämä tästä järjestyy. Mitä sä tästä asenne sinältä, miten sä niin kuin kuvaisisit sun omaa tuommoista niin henkistä kapasiteettia? No mä tulin tunnetuksi tuolla korporaatiomaailmassa semmosena, siellä oli näitä 360-vuotiaita, piti aina sitten vuosittain pyöritellä ja minä olin sitten semmoinen omituinen otus, että minä lähettelin niitä sitten ympäri maailmaa minun niinku steikkareille ja mitä siellä nyt sitten löytykään, että sanokaapa nyt. Nyt on se totuuden hetki, että saatte sanoa, että mitäpä olette mieltä ja sieltä tuli sitten tämmöistä näin, että no se perhana menee vaikka läpi harmaan kiven. Ja sitten toisaalta tulee, että no ei se kuuntele mitään ja ei ainakaan minun väitteitä. Mitähän siellä muuta tuli? No siis tämmöistä niin kuin goal oriented ja semmoinen niin kuin puskutraktori. Niin se on ehkä semmoinen, mikä sitten määrittää aika paljon itselläkin ja mä tiedän, että jossain vaiheessa aina sitten menee semmoinen niin kuin puskutraktorin moodi päälle, että sitten vaan mennään johonkin suuntaan. Ja esimerkiksi meillä on nyt sitten mä tykkään tästä huippu-urheilija-termistä. Minäkin juuri nyt tuossa pyysin audienssia yhdeltä meidän Kore-tiimiläiseltä, jolla on aivan niin kuin ainutlaatuinen tapa ajatella, että mä tiedän, että nyt mä tarvin, anna mulle niitä aivojen muljautuksia. Että nyt mun tarvii niin kuin pöllytellä omaa päätä ja tätä kokonaisuutta ja taas avata niin kuin uusia maailmoja. Minkälainen tiimi sulla on? Mä sanoisin, että meillä on kutakuinkin niin kuin maailman parhaimpia tiimejä siinä. Kore-tiimiksi nyt tullut. Ja sekin on niin kuin sattumien kauppaa ja ihan kummallisten mutkien kautta päädyimme yhteen. Mutta ja kaikilla meillä on skin in the game ja sillä tavalla kiinnostus viedä tätä eteenpäin. Et mä olen itse se, niin kuin aina esittelen, firman tyhmä insinööri. Mä olen se, joka menee aina luontevasti sinne konepellin alle ja rassaamaan, mutta minä en ole se, joka niitä menee esittelemään, että kylläpä meillä on hieno lada ja ladan istuimesta tuntuu tältä tämä istuminen ja otetaanko vähän kyytiä tässä. Ja, niin. Niin kuin, minä en ole se, joka on niin. Tavallaan sitä myymässä, vaan sitten meillä on muita osaajia, joilla on enemmän tätä kaiken näköistä osaamista. Mm-hmm. Tuo just tuohon tuotteistamiseen. Oliko se yksi, kun oli niinku kuvia näistä jossain sittarissa näistä tarjoushaukoista? Onko se tarjoushaukka jonkinnäköinen tämmöinen tuotteistettu juttu vai? Joo, se on yksi näistä konsepteista, niin, mitä olemme asiakkaiden kanssa kokeilleet. Niin kyllä se niinku tavallaan, että on se sitten toimistomummu tai vaari tai tarjoushaukkaa tai näin, niin ainakin itsellä tuntuu, että on
vaikka tämä on kuinka tärkeä asia ja vanhuksilla olisi hyvää ja voi Siiri, yritetään löytää sullekin arvoisessa mukainen työ ja näin. Nämähän on kaikki, niin kuin, mutta sitten mä oon kuitenkin sitten loppujen lopuksi niin hirveän niin pragmaattinen, että ne ei auta. Ei niin kuin auta sitten, jos ei se liiketoiminta niin kuin lähde. Että sillä tavalla just, että toi tuotteistaminen, että otatko sä nyt sitten tarjoushaukkakonsepti vai mitä sä otat ja sitten hioo siihen sitten sellaisia ikään kuin sieltä isosta ikääntyneiden joukosta, jotka niin kuin on hyvinä esimerkkeinä niin kuin siihen, niin toi on koko ajan niin kuin semmoinen, niin kuin mäkin seuraan koko ajan LinkedInistä tätä ikäsertifikaattia ja näitä Reettaa ja Hammermaniiraa ja kaiken näköistä siellä pyörii ja tulee koko ajan, että sillä puolella on ja jokainen poliitikko on kuitenkin, niin kyllä tämä on tärkeä asia, kyllä me laitetaan. Otetaan Jari Lindström tähän nyt vuodeksi kanssa ja vähän katsotaan, kyllä nyt pitäisi arvostaa ja kunnioittaa. Säkin Esa oot tehnyt hyvää työtä ja Pekka sä oot tehnyt hyvää työtä. Mä oon tehnyt helvetin paljon hyvää työtä, mutta mä oikein mitään siitä saanut, yhden pronssisen mitallin. Mä oon saanut Hyvinkään Tahkon semmoisen viestintäpalkin. Niin, jotain tuommoista, jolle ei tee mitään. Ei niin. Sekin on semmoinen pytty, että ei siellä pysy edes juomassa. Niin, just näin, että maailma on täynnä niin kuin tärkeitä asioita ja rauhaa ja kaiken näköistä hyvää tahtoa ja kaikkia hyvää sulle Ullisia ja näin. Mutta että just toi liiketoiminnan armottomuus, niin musta se on hyvä vaan, että tuolla on nyt kilpailua ja sitten on esimerkkejä, joka pärjää jo hyvin ja tekee satoja miljoonia tuossa naapurissa ja näin. Ja sitten ei tule kuitenkaan koskaan niin oikeaa aikaa, että sitten te voitte panna täysillä palkeilla. Että se vaan pitää tehdä sitä. Niin itse asiassa toi on niinku strateginen päätös myöskin, että onko nyt se hetki, kun tehdään jotain isoa. Jotain niin suurta, että se näkyy joka paikassa. Se on semmoinen strateginen paikka, joka huolella kannattaa miettiä. Mä oon aina puhunut lanseerauksista niin, että se huono lanseeraus on niin kuin sellainen, että lentokone ei lähtenyt sitten kuitenkaan lentoon, vaan se putosi metsään. Että se, kun tehdään lanseeraus, niin se pitää tehdä niin, että tankit on täynnä ja kapteeni on semmoinen, että se osaa oikeasti nousta taivaalle. Että se pitää vetää kunnolla. Ja kun strategiaa tehdään, niin pitää muistaa semmoinen, mikä mulla on niin kuin hyvä oppi ollut, että se on käsityötä. Se ei ole käsitetyötä, vaan se on käsityötä. Strategia on käytäntöjä ja prosesseja. Eli ne kun on hallussa, että niin kuin on tietty tapa toimia. Otetaan vaikka se esimerkki, että monilla on liiketoimintasuunnitelma. Mutta sitten kun kysytään, että milloin te olette viimeksi toiminut tämän liiketoimintasuunnitelman mukaisesti, niin aika moni sanoo, että no ei ikinä. Niin kun se silloin kirjoitettiin, sitä tehtiin 2 vuotta, väännettiin. Sitten kun se on valmis, niin kukaan ei mene sen konseptin mukaan. Sitten kun on luotu käytännöt ja prosessit, niin niitä pitää noudattaa. Niitä kohti pitää mennä. Mä oon oikeastaan odottanut tässä jo jonkun aikaa sitä, että tapahtuu joku todella suuri asia. Tässä on tapahtunut sullakin nyt jo suuria asioita. Se tiimin niin kuin muodostuminen, joka siinä on nyt, niin se on hyvin, hyvin erilainen kuin mitä se oli siellä alkuvaiheessa. Siellä on nyt sä oot ihan oikeassa, siellä on ihan maailman huippuosaamista nyt kyllä. Ja se oikeastaan on juuri se syy, miksi mä näen, että nyt on se hetki, jolloin pitäisi kaikki voimat panna kehiin ja tehdä jotain ratkaisevaa ja käynnistää isosti. Mikä sitä voi estää, niin ne on erilaiset pelot. Ne on erilaiset semmoiset uhkakuvat, erilaiset, jotka muodostuu helposti just tämän tyyppisessä. Pitkän aikaa se visio on ollut kunnossa koko ajan niin kuin nähty, että niitä kuttaperkkalehmiä, jotka nyökyttelee, niin niitä on vaikka kuinka paljon joka puolella, mutta sitten itse asiassa niin kuin sitä bisnestä ei ole vaan saatu jostain syystä käyntiin. Ja sitten tulee se ajatus, että tämä maailma ei olekaan valmis siihen vielä, mutta se on. Ja nyt on vaan semmoisen ison liikkeen aika. Niin, ja sitten se on just se, että sinä ja teidän huipputiimi, että teidän pitää myös olla valmiita. Kyllä. Et sitä ei voi niin kuin odottaa, ja se oli hyvä, että dikkasit tuosta, ja olet itsekin ajatellut tuota huippu-urheilua ja huippuyrittäjää, että mä rakastan eräällä tavalla myös näitä Muhammad Alin näitä millä tavalla hän on suhtautunut siihen elämään ja entiseen silloin siihen nyrkkeilyuraansa, että mestareita ei tehdä salilla. Mestareita tehdään jostakin, joka on heidän syvällä sisimmässä. Tunnustele nyt sinäkin Esa vähän sitä sydäntä. Tämä jatkuu nimittäin vielä. Okei, mä tunnustelen. Eli
joka on heidän syvällä sisimmässään halusta, unelmasta, visiosta. Että se niinku tavallaan se, että se, kun puhutaan niinku tahdonvoimasta ja tuosta semmoisesta niinku sisäisestä motivaatiosta, rohkeudesta ja näin kaikki, no joo, kyllä. Mutta se esimerkiksi se mun on aina se vertaus siinä, mikä Minna Marssin intohimo-kirjassa lukee, että mikä estää rohkeuden, niin se on kirjoittanut 24 kertaa yhdelle sivulle pelkosanan. Niin se pitää vaan lopettaa, se pelkääminen. Ja rohkeushan on pelon voittamista. Ja sitten tämä William Blaken, et koskaan tiedä rajojasi, jos et ylitä niitä. Että sä joudut niinku vetämään nyt, jos sä niinku tavallaan kun sä täältä lähdet, niin jumalauta, nyt me tehdään. Ja jonkun rajan yli. Niin. Se on ylitettävä se raja, mikä nyt on niinku koko ajan siinä. En tiedä, mutta onko se henkisesti vai ihan niinku jotenkin fyysisestikin olemassa, mutta sen yli pitäisi päästä. Ollaanko me jo liikaa vauhdissa? Niin onhan tässä tämmöisiä pieniä niin kuin käytännön asioita, niin kuin rahoitukset. Joo, niitä on aina. Niin, kaikilla on. Niin. Silti. Se on just se kuuluu tähän juuri siihen samaan hetkeen. Se kuuluu siihen, että kaikki ne niin kuin tärkeimmät rahoittajat, kaikki ne tunnetuimmat, kaikki ne jotka on niin kuin ihan huippupaikoilla. Niin nyt on se hetki mennä niiden luo. Se on tavallaan, että se ei enää ole se hetki, kun mennään pikkuhiljaa jotain niin kuin siellä matalan tason ihmisten luo, vaan nyt soitetaan Paanaselle. Nyt soitetaan sille ja tälle ja tolle ja sanotaan, että hei, ihan sairaan kova juttu. Ja tämä pannaan nyt käyntiin. Sä oot mukana tai sit sä et ole mukana. No, mitä mieltä? Siis, kun joku sellainen muutos, se asennemuutos pitää tapahtua. Tämä kyseinen kaveri muuten on mulla soittolistalla. Niin, hyvä. Mutta no mitä te olette mieltä sitten siitä, kun toisaalta sanotaan, että pitää olla tractioni. Ilman tractionia on turha tulla henkseleitä paukutteleen tai näin poispäin, niin lähtisitkö lupaavilla, potentiaalisilla pienillä tractioneilla liikkeelle vai odottaisitko, että tulee niin kuin se kulmakertoimen pystyy jollain tapaa näyttämään ja sitten soittaa läpi, että nyt on meinaa once in a lifetime, kumpi? Toi on hyvä kysymys. Mä kohta perustelen, miksi sä voisit tehdä sen jo nyt. Ja se mitä noi sanoo, niin on just tämä, että hei, teillä ei ole tarpeeksi bisnestä vielä, että me lähdetään mukaan sitten, kun te olette kannattavia, tai sitten, kun on sitä ja tätä ja jolloin sä voit heittää sen vastakysymys, että miksi me sitten otettaisiin sua mukaan, jos me oltaisiin jo kannattavia. Mutta siis tämän bisneksen logiikka on todistettu muualla maailmassa. Tämä on todistettu jo, että tämä kasvaa ja toteutuu muuallakin. Eikö niin? Tästä on olemassa selkeitä todisteita. Ja sen takia sä voit nojata niihin. Kaivat kaiken tiedon sieltä, mitä on jo tapahtunut tällä samalla toimialalla. Ja kerrot siitä ja sanot, että nyt tämä sama tehdään Suomessa. On tosi monia hankkeita, jotka on perustettu vain siksi, että muualla maailmassa se toimii. Ja se on rahoitettu siitä syystä. Niin ja nyt on kyllä mun mielestä toimintaympäristössä, kun just noin mitä tässä on nyt noussut jo esiin, mitä tuo koko ajan niin kuin tapahtuu ja näin, niin kyllä mun mielestä niin kuin Suomi on valmis. Että niin kuin ei kannata niin kuin ajatella, että 5 vuoden kuluttua. Kyllä se nyt on niin kuin valmis ja tämä asia on niin kuin tärkeä. Että sehän on hirveän hyvä vaan, että tästä tehdään hyvää ja saadaan ihmisille tekemistä ja sitten saadaan toisaalta niin työnantajan mielikuvat ja imakot paranee. Ja tässä on niin kuin, eihän tässä ole mitään huonoja asioita. Mä alkan löytää ihan, vaikka raaputtaisikin, niin mikäköhän tässä, onko tässä joku pommi kuitenkin, jossa ei mun mielestä ole. Niin. Ja sitten se vapaus lisääntyy, kun toiminta alkaa. Siis, että siinä niin kuin tapahtuu se, että se tavallaan ne kahleet murtuu, kun käynnistää toiminnan. Niin sitten yhtäkkiä huomaa, että sitä rupeaa kaiken näköistä valumaan sisään, kun vaan uskaltaa avata tavallaan ne portit. Et luovilla ihmisillähän on välillä niin kuin ei synny mitään, niin pitää laittaa ikään kuin pato
eteen, että niin kuin ei tee sitten vähän aikaa mitään. Mutta sitten kun se nostaa, niin yhtäkkiä soljuu taas valtavasti. Että sellaisia asioita on, että joiden äärelle pitää pysähtyä hetkeksi ja sitten tehdä se päätös, että nyt me lähdetään. Ja kun teillä on tämmöinen underdog-asetelma vähän tässä, niin kuin se alempi koira sitten voi voittaa suuremman, niin kun sellaisessa tilanteessa on, niin se vahva strategia pitää olla semmoinen yllätyksellinen. Sen strategian pitää sisältää joku yllätys. Joku sellainen yllätystekijä, jota muilla ei ole, jolla pystyy ratsastamaan sekä rahoittajien kanssa että sitten myynnin ja markkinoinnin kanssa. Mikä se sun mielestä tässä olisi semmoinen, joka kehitetään? Älä nyt multa sitä kysy. Onko se niinku tavallaan, että tulisi vaikka Sixten Korkman nimitetään toimitusjohtajaksi? Niin taikka sitten just joku semmoinen, niinku, että jostain maailmalta joku kova juttu, että niin kuin teillä on tietyllä tavalla mahdollisuuksia, mutta jotain pitää päättää. Jostain pitää varmasti luopua, kun jotakin päätöksiä tekee. Mutta siitäkin mä puhun nyt siitä, että miten omistus menee ja kaikki tämmöinen. Mä oon joskus sanonut siitä, tai mulle on sanottu itse asiassa siitä, että 10% miljoonasta on paljon enemmän kuin 100% tuhannesta. Että sekin kannattaa pohtia, mutta siis se sotien valinta siinä strategiasta, mitä sotia nyt aikoo sotia, niin se on tosi tärkeä. Se on tärkeä, kyllä. Joo, että tekee ne itse ne valinnat. Mulla oli eilen semmoinen oivallus tuli tuossa, koska mä luulen, että meillä on tuo yllätysmomentti meidän takataskussa. Mä en sitä tässä vielä julkisesti hirveästi siitä kerro, mutta se on niin kuin kova juttu ja sitä ei ole vielä missään päin maailmassa. Noniin. Ja tavallaan tämä mikä niin kuin nyt on näkyvillä, mun mielestä se on niin kuin Maslowin tarvehierarkian siellä alimmalla tasolla. Mutta se, että me tehdään tästä semmoinen 65 killeri movementti, niin silloin siinä tarvii olla ne muutkin niin kun tasot, jotka tyydyttää tiettyjä tarpeita. Niin nyt me nähdään vain se alin taso. Ja se salaisuus on tässä seuraavilla tasoilla. Onpa hieno. No, on todella hieno. Nyt ei kannata vaan pitää liian kauan sitä takataskuun. Niitä jakso julkaistaan tuossa kuukauden sisällä. Otettaisiko vielä sillä tavalla, tuossa nyt olisi joku kysymys meidän suuntaan, niin me voidaan sitten vielä vähän tämmöinen loppuyhteenveto. Onko sun nyt on mahdollisuus kysyä sitten oikein, että heittäkää semmoisia nimiä niin kuin No Limit. Sä ihailet Muhammad Alia ja näin poispäin, niin riippumatta siitä, missä päin maailmaa he on. Jos heillä rupeaa olemaan mittareissa 65 plus, ketä näkisitte, ketä kannattaisi ottaa mukaan tähän niin kuin suomalaiseen startuppiin, muodossa tai toisessa? Koska kyllä mä Obamat ottaisin molemmat. Samaa mieltä. Mutta onko heillä mittarissa vielä kuva? En mä mitään. Mä sanon, että periaatteessa teidän kohdalla mittari ei merkitse, mitä me halutaan. Toi maailmanlaajuinen business-potentiaali ja kyllähän Bill Gatesia voi kysyä. Se kuitenkin nimenomaan toimii tavallaan, vaikkei se sitä lääkäritutkintoa ikinä saanut suoritettua, niin se toimii terveydenhuollon suurena lahjoittajana ja kehittäjänä. Ja tämä liippaa läheltä. Ja varmasti hän niin kuin itse lähes 80-vuotiaana niin tajuaa tämän konseptin. Sitten pitäisi olla joku Bill Gates Foundation on musta ihan hyvä. No niin, hyvä. Sitten joku britti. Onko se Bransoni vielä elossa? No Branson on elossa kyllä vielä. Virgin Productions, joo. Siinä nyt muutama. Ja joku Ruotsista sitten vielä joku. No sinne voisi ottaa sitten vaikka musiikkipuolelle, sen Abban Ulveuksen, sehän on kova sijoittama. Oliko se just se, no niin, se oli hyvä. Se on hyvä. Onko tämmöisiä 65 plus vaikuttajia, niin kuin maailmanlaajuisia?
mä en osaa nyt luetella, mutta tässä on viime aikoina nimenomaan katsonut, että aina kun on sellainen tilanne, että ollaan perustamassa jotain uutta tehdasta tai jotain paikkaa jonnekin tai jotain suurta hanketta, niin sitä tulee esittelemään semmoinen Pekka Kruukin ikäinen herrasmies siihen tai rouva, että tämmöinen meillä on nyt tulossa. Se on itse asiassa hämmentävää. Että miten se onkin niin, että se on todella se asiantuntijuus paljolti vielä siellä niin kuin tämmöisessä ikäluokassa. Että sehän pitäisi olla semmoinen vaikuttaja, siis teille myös semmoinen, että se on helvetin hyvä esiintyä. Että silloin aikanaan, kun mä olin siinä puukulttuurissa ry:ssä hallituksen puheenjohtajana ja neuvottelukunnan puheenjohtajana oli Erkki Toivonen, niin vaikka kansainvälisiä juttuja tehtiin, niin se Erkki oli ihan siis uskomaton. Siis että pitää olla joku semmoinen, jolla on niin kuin, puhuu 7 kieltä ja ihan suvereeni ja vaikka steppaa välillä, laulaa jonkun My Wayn aivan, niin että kaikilla on. En sanonut mitkä märkänä, varmaan niin nenäontelut. Nenäontelut, niin. Joo. Että siis pitäisi olla niin kuin semmoinen niin kuin iso show-meininkiä ja niin kuin, jolla niin kuin Amerikkahan on täynnä eikä mennä nyt enempää siihen aiheeseen, mutta siellähän kunnioitetaan nimenomaan, että siellä 80-hän on vasta parhaimmillaan. On, siis näyttäisi olevan. Niin. Joo. Ja kyllä niin kuin politiikkaa, jos katselee, niin kyllähän siellä niin kuin tosi merkittävillä paikoilla on varsin paljon yli 60-vuotiaita ihmisiä. Niin yli 80-vuotiaita. Yli 80-vuotiaitakin. Joo. Se oli se, mikä kongressin tai puheenjohtaja, musta enää. Mutta Suomessakin. Joo, siis, joo, kyllä. Vielä mä sanon tuohon, että ton strategiapäätöksen, niin kuin tämänkin on hieno mun mielestä tämä, että kun tekee sitten semmoisen strategisen päätöksen, että näin toimitaan, niin sitten pitää vielä muistaa antaa niille joukoille tavallaan se oikeus mennä etulinjaan. Päästään ne sinne ja jos epäilyttää yhtään, että ne ei niin kuin siellä pärjää, niin pitää muistaa tämä Napoleonin ohje, että kun ne laittaa ne sotilaat sinne etulinjaan, niin yhtäkkiä niille pälkähtää päähän, että miten tämä taisteluhomma nyt menikään. Että kunhan ne vaan laitetaan sinne, että niille annetaan se vastuu, niin ne suorittaa yllättävän hyvin. Siperia opettaa. Niin, no vähän se, mutta että myöskin se, että jos ne on vain siellä sisällä niin kuin sen vision kanssa, niin kuin operoimassa, niin ne ei niin kuin pääse näyttämään sitä, mihin he oikeasti kykenevät. Ja sen takia semmoinen strateginen päätös, että nyt lähdettiin. Tulee vielä mieleen tuossa, kun puhutaan noista vaikuttajista ja semmoista, jotka on kuuluisia ja noin, niin pitää aina muistaa, että nekin käy kakalla. Siis. Ne ei ole sillä tavalla mitenkään hirveän hienoja. Mun mielestä niin kuin hyvä esimerkki on se joskus 90-luvun alussa niin kun piti saada niin kuin tuohon yhteen musiikkivideoprojektiin niin kuin maailman kovin nimi, ja sitten joku sanoi, että voi hitto, kun se Tarsem, joka voitti kaikki palkinnot sille Remmin Losing My Religionissa, voi kun se tulisi ja antaisi haastattelun Lontoossa, ja mä olin tuottamassa sitä ohjelmaa, niin sitten mä menin vaan toimistolle ja mulla oli töissä semmoinen Jaana Heinänen myyntisihteeri. Jaana, kaivatko esiin niin nyt meidän yhteyksiä, mikä on Tarsemin puhelinnumero ja soitat sinne. Se soitti sinne ja Tarsem tuli Suomeen. Tämmöistä se on. Tarvinnutko kysyä? Niin, ihan tosi. Usein jää kysymättä. Sekin on totta. Ja se mitä ehkä, en tiedä, onko teillä ollut siitä puhetta, mutta mehän nähdään, että Suomi on vaan suupala, Suomi on testilaboratorio. Joo. Ja me tähdätään aikuisten oikeasti sinne rapakan toiselle puolelle. Kyllä. Siitä mä oon kuullutkin vähän ja se on upea pläni. Se on hieno. Sinne vaan. Mä tiedän, että niinku 1 miljoona ihmistä sitä epäilee ja turpiin voi tulla, so what. Mutta voi käydä myöskin hyvin. Ja Obamatkin ikääntyy. Kaikki me ikäännytään. Mä uskon, että rapakon takana odottaa sopivasti sattumia.